Moikka, nimeni on Christian ja unboxata tämmönen Makitan katkaisusaha, mallimerkintä LS0815FLN. Katsotaanpa mitä hän on syönyt. No niin, lähdetäpäs katsomaan mitä siinä on. Mitä se on syönyt? Jaha. Pölypussi. Ilmeisesti jotain säätöjalkoja. Jotain rautakankea mukana. Tällainen. Ties mikä, pidikäsi selviää varmaan kohta. Käyttöohjeet. Lapsille jotain kolmiota. No niin, ja sitten lähdetään itse asiaan. Ja siinähän itse on. Jaha, onpas kaverilla painoa. Tulepas siitä. Tulepas siitä. Noin, ja siinä itse mörkälee. Työjuhta. Tarkoitus olisi lähteä tekemään tänne hallille vessakoppia, niin tulee varmasti käyttöön, niin tehdään myös videota siitä tarvittaessa. Niin. Tässä itse laite. Mä avaan tän tästä jotenkin ja lähdetäänpäs katselemaan mitä tässä on. Okei. No niin. Avataan laite ja katsotaan mitä on. Eli säädettävä kulmaus täällä on. Itse semmonen muistaakseni 1200 wattinen ja sahan terä on 216 millinen. Kääntyy tosiaan asteittain vinolle ja sitten ja tosiaan tästä takaa pystyy sitten vääntämällä tätä vipua niin säätämään kulmaa. Kääntyy vasemmalle 45 astetta ja tällainen vehje. Nyt laitetaan ne pikkukiiket vielä paikalle ja katsotaan onko siitä sahasta mihinkään. No niin. Mä ilmeisesti kuuluu tähän. Noin. Pölypussi. Paikalle. Se oli helpoin osuus. Sitten tämä pitäisi asentaa ilmeisestikin tänne. Lähtee hyvin suuhun. Noin, hieno pikkupoika käy itse tyhjentämässä välillä. Laitetaanko tää seinään ja katsotaan mitä hän on syönyt. Voidaan kokeilla kohta jotain pientä puupalaleikkaa ja tosiaan on tässä on vielä unboxattavaa siinä mielessä, että
on tällaista ja tilattiin myös Haksogeen valot, niin pitäisi olla ihan kivasti. Tää on tällainen meidän talli ja me teemme itsellemme tälle pienen harrastustilan. Niin lähdetään katsomaan, mä laitan tän seinään ja katsotaan kuinka meille käy, tai käy kuinka. No niin, Aami. Sisi kokeilee saatamista pois edestä. No niin. Katsotaan, kuinka meille käy. Täällä tosiaan pitäisi olla laaseri. Täällä pitäisi olla laaseri. Kato, laaseri löytyy. No. Ei muuta kuin lähdetään vetoja. Sehän toimii. Sehän toimii. Sitä